Suomen valmentajien toimittama ja VK-kustannuksen kustantama Lasten ja nuorten hyvä harjoittelukirja julkaistiin täällä Pasilan Valotalolla. Kirja on teos kaikille lasten ja nuorten liikunnan parissa työskenteleville. No, tässä on tosiaan 2009 on Harri Hakkarainen, eli valmentaja ja lääkärinä tunnettu henkilö, silloin kokosi tämmöisen niin kuin laajamittaisen lasten ja nuorten valmennuksen perusteoksen. Ja sitten tässä on vuodet kulunut ja siellä oli selkeästi aihealueita ja osa-alueita, mitä oli syytä päivittää. Ja tavallaan sieltä se sitten kumpusi, että tämä kirja piti uusia ja loppujen lopuksi se muodostui niin, että tehdään kokonaan uusi kirja eikä lähdetä suoranaisesti tekemään uutta painosta siitä edeltäjästä. Minkälaisia asioita kirja käsittelee? No, mun kirjoittama osuus käsittelee kestävyyttä, nopeuskestävyyttä ja sitä kautta se käsittelee myöskin energia-aineenvaihdunta. Sitä, miten liikkumiseen tuotetaan tehokkaasti taloudellisesti energiaa. Minkälaisia erilaisia hyötyjä tämä kirja sitten tarjoaa omistajalleen? No, tietenkin tärkeimpinä hyötyinä voi sanoa sen, että siinä on asiantuntijat pohtinut sen urheilemisen ja liikkumisen kannalta sitä lapsen ja nuorten koko elämää ja tekemistä. Että se on, voisi melkein sanoa, että se on niin kuin tämmöinen kartta, että miten sä lähdet sen lapsen kanssa etenemään minkäkin ominaisuuksien kanssa. Jos lapsesta halutaan vaikka terve aikuinen tai sitten joku voi haluta lapsestansa urheilija, niin varsinkin siihen kohtaan se antaa hyviä suuntaviivoja, miten kannattaa edetä missäkin ikävaiheessa. Mistä tätä kirjaa sitten voi ostaa? Eli tämä on VK-kustannuksen, eli valmennuskirjan kirjallisuuteen erikoistuneen kustantamon kirja, ja kustantaja myy tätä suoraan, eli VK-kustannuksen nettisivuilta muun muassa voi kirjan tilata.